Työni varhaiskasvatuksessa on oikeastaan voi sanoa yhdellä sanalla, että hauskaa. It is very interesting because as an early childhood education teacher, I get this opportunity and a very real opportunity to make difference to the young lives, and I love doing that. Työ varhaiskasvatuksen opettajana on tosi monipuolista ja mun työpäivät on tosi erilaisia. Työni on monipuolista, vaihtelevaa. Kahta samanlaista päivää ei kohtaa. Työni varhaiskasvatuksen opettajana on hyvin luovaa ja monipuolista, jossa pääsee käyttämään omia vahvuuksia. There are so many moments in my workplace that brings you joy. The trust factor that we build with the children when they come and hug you and say love you. Then the inner child of myself comes out. That brings a lots of joy and that makes my day very special for me. Se fiilis, kun aamulla tulet töihin ja lapset tulee halaamaan ja silloin tuntee, että on niinku oikeassa hommassa. Mä koen, että mun työ on tosi merkityksellistä. Se kun mennään, kun lapset kasvaa ja kehittyy ja oppii uusia asioita, sekä tietenkin aivan mahtavat kollegat. Mä arvostan suuresti Vantaan varhaiskasvatuksen ja kaupungin kulttuuri- ja liikuntapalveluita. Ne tekee mun työstä siltä osin helpompaa, että mä pystyn monipuolisesti käyttämään erilaisia oppimisympäristöjä hyväksi. Meillä on upeat liikuntapaikat, liikuntaympäristöt, me saadaan niitä hyödyntää. Vantaa City, I think, gives you so many nice training programs that help you grow as a professional and in your personal lives also. Ihanat kollegat ja hyvä johtaminen tuottaa paljon voimavaroja työhön. Koska meillä on todella hyvät koulutusmahdollisuudet, loistava esihenkilöiden tuki ja meillä pääsee kehittämään itseään monipuolisesti.